Isot menninkäiset. Laulu on omistettu Alemaan omistajalle. Alemaahan mä pullaan, kannattaa varoa, mulla on mora. Ostan sieltä sukkia, mummolle kukkia. Alemaassa on paljon kamaa, hiplällitseni siellä salaa. Keskinen on Etelä-Pohjanmaan itäkeskus. Kirpeät kallit, korkit pyllyn reikää kurittaa. Alavuuden yläaste on kutiseva kuin karva. MC Onzi riimejä ilmoittelemassa. Täältä tulee Tupen radio. Aloitan alueella kapina. Hei, väitän sulle riimit, joissa kappalaadat esiintyy niin villit. Mutta en luule, että on pelkkää esteettistä. Kattolaudat, peilit, niiden merkitys on syvemmältä eettistä. Ne kertoo, kuinka tärkeää on nähdä sekä itsensä että kodinen syntimerkitys ja meidän paikkamme tässä lehtä. Aima haisee hiuksille. Pasmata parapana, pappa. Milano mielappi, nepappi, kuranossu melappi. Muovikaalpi kakkaa. Hakekaa opettaja. Sen poika puhuu pelkkää sakkaa. En aio sen postelaatikon kakkaa. Kepit painaa kiloja. Ilman huumeita ei oo kiloja. Vittu huono predikat!